Joo, aikaista huomenta vaan ihmisille, ja tännehän se on Patun syntymäpäivä, ja 34 vuotta tullaan mittariin. Eihän siinä mitään, porskutellaan eteenpäin. Ja 10. päivä tätä kuuta, niin 4 päivän päästä, niin kanava täyttää sen 3 vuotta. Muistakaa 3 vuotta. Että ei niinku se legendarinen viesti, että olen seurannut sinun kanavaasi 6 vuotta. Onko Pemari toiminut? Sehän se oli se legenda viesti silloin kerran, josta puhutaan vielä tänäkin päivänä. Tosiaan, niin on ollut melko myrskyisä keli. Ei voi muuta sanoa. Joka päivä on tullut niin saatanasti, että ei mitään järkeä. Ei ole järvelle piässä, mutta kyllä siinä on rakenteella jo tuo kalastus part 4. 4. osa on siinä jo materiaali. On minä tästä suonut saalita, mutta katsotaan niitä sitten sillä kalavideossa. Tuohon minä sitten, missä on grilli, niin ja tuohon pielle, niin tullaan savustuspönttö. Tuossa tullaan niin se tulisija siihen, ja kunhan minä tuossa rakentelen sen pöntön, niin siinä ruvetaan sitten savustelemaan savukalaa. Kuhia ja haukkeekin savustettaisiin. Savustettu haaki on itse asiassa hyvä. Olen maistanut monesti. Ja näkkät siinä tahvosille vetellöä sitkeetä. Siellä on nyt sitten tämä kalanurkka. Siellä minä tiedän sitten nekin tullaan sitten niille kalastusvideoille eri sitten omaa. Tiedätte sitten niitä uistimia, ja kunhan se on alueelle niin aloituspaketin hommattua niille, niin tässä sitä rakennellaan sitten. Ja tämä on muuten nyt tämmönen pikku harrastetila, että siinä pop tohtaa. No, ehkä tässä sen kummasempia. Tänään käyvät tuossa ostelemassa vähän jikejä. Tosiaan on jäänyt jonkun verran niitä jäät pohjaan, niin jikipainoja ostoja ja vähän jikejä ja piässä tuossa puhijanarromma. Kuha on hyvää kalaa. Sillä mulla tuolla pakastimessa jo useampi vonkalle on, että siinä on kyllä hyvä, että meistot takaa pihalla ihan, että tarvi sempi. Tosin niin, semmoisen venneen tuossakin ajon käätte, kun tuossa eessä, vähän eteenpäin tuonne, niin siellä on sitten hyviä paikkoja. Ei sinne mitään. Niilokkihan se on tainnut pyörälly hurahto. Eihän se mitta, se on hyvä, että niillä on puotellut paino. Ja pyörällä sinkuttanut mänäimme ympäri kyliä. Tehkää itse 20 minuutin pyöräiskasausvideo. Tehkääpä itse. Omalla naamalla 20 minuutin pyöräiskasausvideo. Kuvatkaapa se itse perunalla. Niin. Kyllä. Missä se on se mustamurjan? Käypä teiltä etupieltä kaatamassa. Tiellä se muuten saattaa olla vartija, se minulle vähän tuntuu. Phew.
No eikö se musta pökäle oo tiellä? Missä se musta murjani on? Bruno! No mistä sinä tulit? Olitko sä niinku jossain eri paikassa piilossa? Siellä on näköjään nuo Brunon poterot. Hellekkeleille ne se kaipaa tommosia poterota tuonne. No, eiköhän myö Gibraltarin erkkiä. Lassonmäen kuule erkki, niin lähetä kahvinkeitto. Ei mitään ihmiset. Jatketaan harjoituksia ja näin. Mä lähden keittelemään tästä aamukahvia.